Tervehdys vaan kaikille. Täällä on joulupukki. Se on perkele sesonkin taas saatana ohi ja perkele mentiin hippulut vinkoon. Eli saatana näki monenlaista teneen ja heneen. Mut ei se mitään. Pukilla on semmoset terveiset, että kun ne miettii sitä eläkeiän nostaa, niin eihän tästä helvetti tule pelistä mitään. Pukkikin tekee vaan yhden päivän vuodessa perkeleesti töitä ja on 365 päivää niinku melkein vapaana. Niin ei kukaan tarjoa niinku kunnon duuneja. Kaikenlaista paskahommaa olisi tarjolla. Ja toisaalta sitten niin pukin pitää ruveta tätä moraalista puolta ehkä venyttää, kun on tullut näitä tarjouksia tuolta Lapin Kelounka kylistä. Mä en tiedä ketkä ne siellä oikein sitten kevättalvella on, mutta naisporukat on pyytänyt strippariksi. Kai se pitää pukin aloittaa lisäleivän vuoleminenkin, kun eläkkeet pienenee ja työelämä huonontuu, mutta perkutarallaa ei anneta periksi. Pukki pitää huolen ja palaa taas asioihin. Kiitoksia. Noniin.